pikkuhiljaa tuota kuntoa kasvatetaan kohti noita 12 erätittelijotteluita. Aikanaanhan 15 eräisiäkin oteltiin. Nykyisin on oltu 12 eräisissä jo monta vuotta, kun puhutaan isoista titteliotteluista. Ja nyt jysähtää taas kerran samaan paikkaan. Joo, Hellenius iskee sydänalan seutuja tuo oikea puoli, niin se tekee kyllä kipeätä. Tai oikeastaan koko vartalo, mikä vaan tulee hyvä isku, niin... Jenner nousi. Ja toi tuli kyllä, ja kato, nyt alkaa käsi laskemaan, että kohta voisi melkein koittaa kyllä, oikealla kyllä. Koukulla nostaa tuonne ylös. Ja näin teki Hellenius. Älä kerro kaikkea. Ja nyt lähti yleisö kannustamaan porvoolaista. Lähes 2-metristä tornia, jolla painoa päälle 100 kiloa ja sinne jytisee veisiläismiehen Pembroke-lähtöön. Se kot Keimerin kylkeen ja tossa on juuri se vaara, kun Keimer lähtee varmistamaan, että kylkeen ei tee kipeätä, niin sitten Hellenius nykäseekin tuonne yläkertaan ihan perusoppien mukaan. Ja sitten aletaankin katsomaan, että näkeekö kamer tähtiä ja sitkeästi kyllä britti hyvällä isolla sykkeellä ja sydämellä kestää kaikki, mitä Helleniuksella on. On annettavaa, mutta toivotaan, että noista edelleen pysyy Hellenius alta pois. Toi on oikeastaan ainoa, kun Kemerin ase, niin on lyödä toi vasen koukku askeleella. Ja siinä kyllä pitää olla tarkkana. Ei ainakaan pidä leukaa sinne työntää vastaan. Oi, ja loistava. Ja nyt Kemer, kato, repa silmiä. Toinen luvulasku. Ja Helleniuksen sattu käteen. Se oli kova isku ja ei pysty jatkamaan. Ja näin. Hellenius hoiti upeasti. Robert Helleniuksella upea voitto kovasta brittinyrkkeilijästä. Tämä oli hieno suoritus Helleniuksen, oikein upea. Robert Helleniuksen vaimokin siellä tuulettelee katsomossa ja vaimohan oli muistaakseni Suomessa poliisin ammatissa. Ja näin, homma on valmiina. Robert Hellenius, upea voitto hänelle tätä nykyään. Siis koko perhe asuu Saksan maalla, mutta kesällä taas kerran hän saapuu Suomeen.